Heipä hei kaikki rakkaat grapplingin ystävät. Kolme viisasta miestä on jälleen löydy päänsä yhteen ja tällä kertaa BJ Suomi tarjoaa teille Primate 2 jälkipuinnin. Ja kun sanon kolme viisasta miestä, niin tarkoitan totta kai itseäni, Janne-Veikko Pietilä ja Janne Maunosta. Hyvää iltaa herrat. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tapahtumasta on nyt muutama päivä kulunut. Mitkä ovat näin nopeasti tiivistettynä, mitkä on fiilikset? Ja otetaan JPP ensin. No ihan mun mielestä niin kuin ihan fantastisen hyvä eventti oli kyllä, että jos se ensimmäinen kun se ensimmäistä kertaa Primatesia järjestettiin, jos siinä oli vähän semmoista, että vähän jännitystä, että mitenköhän tämmöinen otteluilta menee ja kuinkahan sukseen tästä tulee, ja kun se ensimmäinen meni ihan putkeen, niin se tietysti asetti niin kuin odotukset aika korkealle tämän toisen suhteen, mutta täytyy sanoa, että tämä toinen kyllä laitto vielä paremmaksi. Tämä oli semmoinen tosiaan niin kuin seuraavan levelin eventti, että yleisö oli yli kaksinkertainen määrä ensimmäiseen nähden. Ottelijat oli niin kuin paljolti vielä omaksunut tämän otteluformaatin, Submission Only otteluformaatin vielä paremmin, nähtiin parempia matseja ja kaikin puolin, niin mun mielestä oli niin kuin iso askel vielä eteenpäin. Et oli, odotukset oli aika korkealla, mutta tämä kyllä ihan täysin täytti ne. Tosi hieno juttu. No mites myöskin kulmamiehenä paikalla nähty Janne Maanonen, minkä saisit fiilikset tapahtumasta? No kyllä oli niin kuin tosi ammattimaisesti järjestetty tapahtuma. Ei mitään semmoista moitteen sanaa kyllä voi antaa mistään järjestelyistä. Et siellä oli niin kuin takahuone järjestetty ottelijoille lämmittelyalueeksi, pukuhuoneeksi, ja siellä oli tarpeeksi toimitsijoita hoitamaan ottelijoiden asioita, ja siellä oli muutenkin asiat niin kuin todella hyvin jiirissä. Toki jälkikäteen paljon on ollut porinaa siitä, että ihan kaikki ei nähnyt optimaalisella tavalla, mutta mistäpä löydät Helsingin keskustasta paikan, missä saa nauttia virvokkeita ja pääsee yleisö noin lähelle sitä mattoa ja olisi jonkinlaiset nousevat katsomot, niin ei kyllä yhtään mistään. Se on valitettava kompromissi, että osa joutuu seuraamaan vähän screeniltä, mutta onneksi oli sitten jäätävän kokoinen screeni, mistä seurataan. Että kyllä ne on niin kuin tunnelmaltaan, ottelullisesti ja järjestyksen puolesta oli niin kuin äärimmäisen hienosti hoidettu tapahtuma ja hyvin mennyt tapahtuma. Tietenkin siinä mahtuu monta kommervenkkiä ja sattumaakin siihen, mutta tällä kertaa onneksi lähes kaikki pomppi tietenkin niin kuin oikeille paikoilleen. Toki tietenkin harmitti hieman Vesannon loukkaantuminen, mutta niitä nyt urheilussa aina käy. Mutta sanotaan, että jos yksi loukkaantuminen on ainut miinuspuoli noin niin kuin omasta mielestä siinä tapahtumassa, niin aika vähin jää miinukset. Niin, hyvä. Tämä otitkin puheeksi tuon Risto Vesannon loukkaantumisen. Ymmärtääkseni loukkaantuminen tapahtui alkuviikosta. Toimiiko teidän mielestä järjestävä organisaatio oikein, kun he ilmoitti vasta tämän loukkaantumisen ja korvaavan matsin ja korvaavan henkilön tapahtuman niin kuin aikana tai siinä tapahtuman alussa, vai olisiko tästä pitänyt informoida jo teidän mielestä siinä aiemmalla niin kuin viikolla? JPP, vaikka mitä mieltä olet? Mun mielestäni järjestöorganisaatio hoiti tämän niin kuin todella epäonnisen ja ikävän niin kuin vastoinkäymisen niin kuin ihan siis parhaalla mahdollisella tavalla, koska ensimmäisenä katsottiin, että niin kuin, että jos kyseessä olisi vähän vähäisempi vamma, mikä siinä niin kuin muutamassa päivässä vielä toipuisi ottelukuntoon, ja se oli tietysti niin kuin mitä olisi toivonut, että tämä olisi selvitty sillä muutaman päivän toipumisella,
että sitä ei niin kuin siinä paljon aikaisemmin, tai se jäi aika viime tippaan nähdä, että pystyykö tuota Vesanto ottelemaan vai eikö pysty. Ja sitten, sitten kun selvisi, että Vesanto ei ole ottelukunnossa, niin mun täytyy sanoa henkilökohtaisesti, että noissa olosuhteissa, jos niin kuin edellisenä päivänä käy ilmi, että ottelija ei pysty otteleen, tapahtuma on melkein loppuun myyty, niin kyllä täytyy sanoa, että aika moni promoottori olisi vaan nostanut kädet pystyyn, että nyt vaan kävi näin ja tätä ottelua ei tapahdu. Että siitä niin kuin enemmänkin niin kuin promoottorille tosi iso hatunnosto, että näki sen niin kuin vaivan ja veti niin kuin parhaan mahdollisen kaniinin sieltä hatusta, että saatiin korvaava ja niin kuin olosuhteisiin ja aikatauluun nähden näinkin hyvä vastus. Et kyllä niin kuin mun mielestä promoottorit hoiti tämän niin kuin ihan parhaalla mahdollisella tavalla noissa olosuhteissa. Ainoa, mitä olisi voitu tehdä toisin, ainoa olisi se, että siinä vaiheessa, kun tämä korvamatsi oli tiedossa, niin siitä niin kuin tiedottaminen on niin kuin ainoa, mikä olisi voitu tehdä eri tavalla. Se, että Risto Vesanto ei pysty ottelemaan, niin se ilmeisesti selvisi vasta aivan kalkkiviivoilla. Ja sitten sen jälkeen tehtiin niin kuin kaikki, mitä promoottori teki, kaiken mitä pystyi, eli hoiti niin kuin parhaan mahdollisen korvaavan matsin. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että noilla spekseillä täytyy nostaa hattua, että ihan parhaalla mahdollisella tavalla hoidettu. No, mites mieltä, Janne? No se on juurikin näin, niin kuin Kaimo-Pekka Pietiläinen tuossa sanoi. Eli niin kyllä niin kuin iso hatunnosto rouvalille siitä duunista, minkä se teki sen korvaava ottelijan löytymiseksi. Tiedän, Miko on sen verran jukuripääksi, että kun se on päättänyt, että se Sousa ottelee, niin se ottelee. Taisi jopa itse käyttää termiä, että minähän en jatkaa tappelematta Suomesta pois päästä. Joten oikeasti niin kuin käytettiin aikaa ja vaivaa siihen, että se jätkä saadaan ottelemaan, koska se oli haluttu sinne ottelemaan. Ja hyvä näin, tosi hyvän paikkaajan sai siihen tilalle. Tietenkin sanotaan näitä yleisön kannalta ja suomalaisen jujutsun mielenkiinnon kannalta Vesantomatsi olisi ollut ehdottomasti mielenkiintoisempi. Mutta Renato Tavares oli kyllä hyvä paikkaaja ja siihen väliin ja tuolla aikataululla ehdottomasti. Ja teki ottelusta myös mielenkiintoisen. Että se oli kyllä hyvä paikkaus, eikä nostettu käpäliä pystyyn niin kuin olisi voinut helposti tehdä. Ja Renato Tavares teki tästä ottelusta myös niin kuin oikeasti ihan kilpailullisen, että vaikka vähän nimettömämpi kaveri onkin. Joo, mä yhdyn miehiin siinä mielessä, että vaikka tuossa aluksi saattoi kuulostaa, että maalainen piruin seinillä, niin ymmärtääkseni, vaikka se tapahtuikin se vamma tuossa alkuviikossa, niin mahdollisimman pitkään sitä yritettiin sitten selvittää, että jos kuitenkin jotenkin pystyisi ottelemaan, mutta sitten ilmeisesti vamman laatu paljastui ainakin Vesannon tietojen mukaan niin pahaksi, tai mitä Vesannolta on ymmärtänyt niin pahaksi, että ottelu oli lähes mahdotonta ja sitten mies löydettiin ihan viime hetken matsiin. Otetaan saman tien käsittelyottelu, eli Jackson Sousa vastaa Renato Tavares. Minkälainen ottelu oli ja minkälainen fiilis siitä jäi? Ja Maunonen voi saman tien jatkaa. Vähän jo alustitkin sitä, että viihdyttävä ottelu oli, vaikka vähän tuntemattomampi olikin tämä korvaaja. Joo, palatakseni nopeasti vielä Vesantoon, niin siinähän tosissaan epäiltiin, että on vaan tämmöinen perus varpaan vääntyminen venähdys kyseessä, mutta sitten oli ilmeisesti siinä perjantaina vai torstai-iltana, en nyt tiedä kummin se oli, mutta kuitenkin hyvin viime hetkellä paljastui, että siellä on 3 murtumaa sekä 1 luunpala irti siellä varpaassa, että ei siinä kyllä ottelukunnossa oltu missään tapauksessa. Toi pottuvarvas on kohtuullisen oleellinen osa ihmisen anatomian niin kuin liikkumisen kannalta. Että sinänsä siinä vähän niin kuin toivottiin hyvinkin pitkää asiaa, mikä ei sitten loppujen lopuksi ollut kuitenkaan mahdollista. Että ei siinä olisi ihan teippiä puudutuspiikkiä ottanut enää. Että se oli ihan pelistä pois se koipi. Joo, ottelu oli hyvinkin mielenkiintoinen. Joskaan se ei niin kuin nostanut ihan samanlaista tunnetta siellä
siellä tota noin, niin, kisapaikalla kuin nämä muut ottelut, missä oli sitten suomalaisia otteluita. Mutta siinä oli heitetty sen verran hyvät löylyt sinne saliin jo siinä vaiheessa, että myös niin kuin tunnelmaa ja ääntä löytyi siihen otteluun. Siinä oli Tavareksella hyvä tota noin, niin, tämmöinen vähän sneaky kimura kiinni, ja ainakin toi Sousa sanoi Jami sulle haastattelussa, että se oli myös tosi kireä, ja kireeltä se näyttikin. Mutta kyllä sitten, kun Sousa pääsi siitä irti ja pääsi prässäämään päälle, niin olihan se sitten vähän yhtä maalia siihen lopetukseen asti. Mutta siitä promoottori toivoi, että ei tule ihan lyhyttä ottelua ja yksipuolista ottelua, niin kyllä siinä tota noin, niin oli vaihtelevia tilanteita, ja tota, niin Tavares pystyi sitten pistämään ainakin hanttiin hyvin ja yritti jopa yllättää hienosti siinä alussa. Et kyllä se mun mielestä oli ihan hieno matsi, on niin kuin otteluna. Mitäs sä toivoisit henkilökohtaisesti Sousalle, minkälaista haastetta Suomessa? Mesauto tietysti olisi hieno nähdä, mutta jos mietitään nyt, että miten mahdollisia superfightteja, onko se sitten J-Urholiin, R-Urholiin, kuka se voisi olla? No, mikäli on oikeasti, niin R-Urholiin oli tarjottukin, mutta oli sitten kuulemma liian raskaan sarjan kaveri. Ja kyllä mä näkisin, että Monstro, eli Toni Lindén, olisi kova veto. Lindénihän on otellut Sousan kanssa ja sitten myös johti ottelua, päässyt selkään siinä alussa. Ja tota, niin, kyllä Monstro olisi kiva nähdä Sousaa vastaan uudestaan tuollaisessa submission only jutussa. Toki Vesanto myös, että siinä on kaksi hyvää vastustajaa Jackson Sousalle täältä kotimaasta. Monstroa myös kysyttiin tuohon otteluun, mutta hänkin oli loukkaantuneena, niin ei päässyt sitten paikkaamaan Vesantoa. Okei, no sitten samat kysymykset, eli aloitetaan tuosta ottelusta, mitä mietteitä jäi, niin kuin minkälaiset tunnelmat jäi käteen, ja sen jälkeen mitä Sousalle seuraavaksi, niin JPP. Joo, no Tavares noista lähtökohdista, niin kuin Tavares teki sillä lailla parhaan mahdollisen ottelun, että kun tulee niin kuin päivän varoitusajalla ilman minkäänlaista valmistautumista, lähtökohtaisesti aika paljon kovempaa niin kuin korkeamman tason ottelijaa vastaan, niin Tavares niin kuin teki mun mielestä just oikein, että laitto alussa kaikki vähän niin kuin yhden kortin varaan. Yksi tosi hyvä hyökkäys, joka pikkusen paremmin onnistuessa olisi johtanut niin kuin ihan valtavaan niin kuin upsettiin. Toi oli ihan oikea taktiikka, ja sillä saatiin niin kuin näistä lähtökohdista kuitenkin ottelun niin kuin tosi jännittävä tilanne, ja se ei tosiaan kaukana ollut onnistumisesta se lukko. Et Tavares pelasi sen ihan oikein, ja sitten kun se ei onnistunut, niin olisi nyt aika odotettavissa oli, että en nyt oikein keltään voi vaatia, että päivän varoituksella niin kuin ihan maailman kärkeä vasten, niin ymmärrettävästi se on aika vaikea paikka sitten, jos ei se alun hyökkäys onnistu. Mutta ihan paras mahdollinen esitys Tavaresilta. Ja mitä sitten tulee Sousan niin kuin tuleviin vastustajiin, niin mun mielestä selkeästi tämä tämänkertainen viime hetken peruuntuminen, niin tämä vaan nostaa sitä jännitettä siihen, että seuraavan kerran, kun hän Vesannon kanssa ottelee, niin silloin sillä, että nyt se sitten toteutuu, se mikä viimeksi jäi kintaalle, niin kyllä Vesanto seuraavalla kerrallakin olisi se paras mahdollinen vastustaja. Sanoit tuossa äsken, että se olisi ollut iso upset, niin jos Tavares olisi tuosta subin repässyt, niin kuinka iso upset se olisi sitten oikeasti ollut? No kyllä, niin kuin, jos olisi jotain niin kuin vedonlyöntikertoimia etukäteen pitänyt laittaa, niin kyllä aika iso kerroin, että kuitenkin Sousa niin kuin ihan maailman kärkiottelijoita, ja sitten Tavares vähän ei ihan niin korkean tason ottelija, niin ei sitä, ja toi päivän varoitusaika,
niin kyllä se aikamoinen yllätys olisi ollut, ja tota, tavarisin niin kuin osakkeet olisi siinä aika paljon nytkähtänyt kyllä ylöspäin, että kyllä se aika melko iso yllätys olisi kyllä ollut, jos se alun hyökkäys olisi loppuun asti mennyt. Mielenkiintoista. Olisiko se ollut verrattavissa Mätsera vastaan GSP, ottelu yhtä iso upset? No tietysti UFC-ottelussa jotenkin se koko mittakaava on vielä eri, mutta siis siinä luokassa, että niin kuin valtava underdogi, että kyllä niin kuin isompien niin kuin jujutsu yllätysten joukossa varmasti olisi ollut, jos näin olisi käynyt.